Mikkeli Prime. Joo. Ei, minä. Mä tuun niin nyt tilalle. Mä joudun nopeasti vaan vetämään. Mä menen sinne niin, että luvalla. Ja me tullaan, kun teillä on se reach out, niin me tullaan meidän väliin. No ish, katsotaan. Mä sanoin, että... Tässähän kohta aloittaa aivan mahtavaa afrodisiaka. Mikä? Yksi, kaksi, kolme. Mä oon unohtanut ton... I got a business that is super.
on the boys and the girls. If you don't